1500 uudistusta. Ainoana luokassaan IC-turvaverhot vakiona. Uusi Volvo S40 ja V40 nyt ensiesittelyssä. Tervetuloa tutustumaan lähimmän Volvo jälleenmyyjän luo. Neljällä maailmalle, linjat aukee kaikkialle. Nelosella pääsee, nelonen vie. Kumpika soittaa, sie vai mie? I'm there. 25 minutes, 30 seconds. Not so bad, honey. Uusi Yaris Verso. Nyt myös 1.5 VVTi-moottorilla. On yksi asia, joka ei koskaan muutu. Ihmisen halu kokea jotain aivan uutta. Uusi Almera Sedan. Thomas Ledin. Kaikki hitit. Jättimenestys. Thomas Ledin. Nyt autojääkaappi veloituksetta uuden Nissanin ostajalle. Tule ja näe kesän 2000 suosikit Nissanin uutuuksien kesässä.